Joel Kivirannan hattutemppu viime yönä, viimeinen maali jatkoajalla. Sulla on itselläkin kokemus tällaisesta tilanteesta. Maustas vähän, että minkälainen oli Kivirannan hattutemppu ja minkälainen sun omalla uralla se oli, kun näin tapahtui? No kyllähän se mahtava tunne on ensimmäkin, kun pystyt katkaisemaan ottelu ja Game 7 vielä jatkoajalla tekee voittomaalin. Niin itse muistan silloin 9-1 Kälkäri vastaan pelattiin, että 3-0 tilanteessa. John Makleri ottaa aika lisää ja sanoi, että pojat, meidän pitää alkaa pelaamaan, ja siitä lähti sitten. First period, a three-goal lead, and it's now two! Esa Tikkanen put that shot through the pads of Mike Vernon, and the Oilers have some hope. Well, you want to talk about a spark plug for the Edmonton Oilers, and he just sparked the Edmonton Oilers. They're looking. Two on two. Craig McTavish, Tikkanen moving up. Here's McTavish. He waits to set it up. Shoot, scores! Tikkanen was in front, and Mike Vernon's upset. Well, Don Koharski is issuing a warning to Al MacInnis. Ron Stern follows him to the bench, and the Oilers couldn't care less. Tikkanen, after giving a 30-second barrage to his teammates after Muckler called the timeout, was right in the middle of a barrage in front of the net. McTavish had ducked and dived and was given a bit of room. Look at the front of the Flames net. 3-1 tein maalia, sitten vielä siinä yksi maali siinä 60 minuutin sisällä, että jatkoerää mennään, ja sitten sain kiekon siinä vastustajan sinisellä kierran punaiselle ja tuun laidasta oikein laitaa pitkin ja ranteella ylänurkkaan. Mike Vermont oli ihan, ei sano edes kiinni sitä, ei nähnyt edes sitä, ja kyllä se hieno tunne oli, ja muista siitä mentiin jatkoa, ja sitten vastustaja oli Minnesota, että niin kuin Dallas Star entinen, ne ei päästy jatkoon. Minnesota voitti siinä vuonna meidät. Ja kyllä se oli hieno tunne, että kumminkin tullaan Calgaryin vastaan tehdä jatkoaika maalia. Vielä niin kuin sarjana hienona oli Calgary, Taylor Furry teki jatkoaika maaleja, mä tein jatkoaika maaleja. Niin kyllä se oli hieno tunnelma. Ja eilen kun Kiviharju teki sen jatkoaika maalin, erittäin hieno maali, että tuollainen uusi pelaaja ruki tulee ja maali edestyneen sen pakin pois ja hakee itselleen avoimen tekomaalipaikan ja hieno syöttö puolustaja heittää maalin takana, että mitä se puolustaja maalin takana teki. Ja kyllähän se oli hieno maali ja hieno voitto Dallasille, tärkeä voitto. Kun suakin kuuntelee, niin no se nyt on aika ilmiselvää, mutta toi jää niinku, elämän ajaksi mieleen ihan niinku tarkasti, että mitä siellä on tapahtunut, kun iskee noin tärkeät maaleja. No kyllä, ja varsinkin tuollaisessa tilanteessa, että kaveri on tehnyt yhden maalin koko playoffeissa aikana ja nyt nouseekin sitten sankariksi. Ja kyllä se muistetaan loppuelämään, niin fanit kuin lehtimiehet, niin kuin itse pelaajajoukkue, koska se oli tärkeä maali koko joukkueelle.